Fanni, Kerro. arvaa mitä. No. Sosiaalista mediaa pitää ohjelmoida oikeasti. Ja joo. Puhutaan tänään siitä. Sosiaalista mediaa pitäisi ohjelmoida älykkäästi. Sulla on erilaisia kanavia ja jokainen kanava toimii omalla tavallaan. Facebook toimii eri tavalla kuin Twitter, YouTube, LinkedIn, eikö niin? Siellä on eri kohderyhmiä, siellä on eri käyttötarkoituksia. Twitterissä menee nopeat asiat läpi, LinkedInissä yritykseen liittyvät asiat läpi, Facebook voi olla vähän vapaa, ehkä humoristisempi, sitten siellä on erilaisia gruppeja, siellä menee eri asiat läpi ja tämän tyyppisiä juttuja. Oleellista on, että sä ymmärrät sen, että kontekstilla on merkitys, eli oikea viesti oikealle ihmiselle oikeaan aikaan, eikö näin? Ja mielellään oikeaan ostoprosessin vaiheeseen tai oikeaan elämäntilanteeseen ja näin. Siihen sä tarvit dataa, sä tarvit analytiikkaa. Mutta susta tulee äkkiä social spammer sen sijaan, että susta tulee niinku tämmöinen aktiivinen sosiaalisessa mediassa oleva keskustelija. Tässä on nyt muutama erilainen koulukunta. Toiset on sitä, että ei missään tapauksessa automatisoida. Kaikki pitää aitoa, autenttista ja todellista. Ja se on ihan hyvä. Näin pitää ollakin. Sitten toinen porukka haluaa ihan tosi paljon mielellään automatisoida asioita, jotta säästetään aikaa, helpotetaan omaa tekemistä ja näin. No niin, molemmat osapuolet on mun mielestä ihan oikeassa ja niillä on kaikilla pointti. Mä palaan asiaa takaisin, mitä nyt eletään, 2017, 20 vuotta. 20 vuotta oli 97, onko mä oikeassa? 97. Joo, 96, 21-22 vuotta sitten. Suomalaiset radiot koki hirveän murroksen. Ja mulla oli silloin kunnia olla mukana Energyn tulemisessa Suomeen 96. Mä olin yksi ensimmäisiä työntekijöitä, toinen musiikkipäällikkö koko kanavalla. Kiss FM tuli Suomeen silloin ja mulla oli kunnia olla toinen tai kolmas musiikkipäällikkö ja loppupeleissä kanavajohtajakin, ohjelmajohtaja siinä systeemissä. Ja silloin tuli formaatti Suomeen, silloin tuli niin kuin musiikin ohjelmointi. Eli me ohjelmoitiin tietokoneella musiikkia. Ja sitten oli tämä porukka, joka oli, että ei soittolistoja, sitä vieläkin kuulee. Radio Helsingin perustat on sieltä lähdetty, että samat jannut, jotka oli silloin siellä, niin lähti niin Radio Citystä. Toimittaja soitteli omia levyjä ja näin. Tässä on havaittavissa nyt oikeastaan niin kuin sama asia. Eli meillä on se porukka, joka haluaa soittaa omat levynsä. Ja sitten meillä on se porukka, joka on oikein formaattiorientoituneita, jotka haluaa palvella sitä omaa kohderyhmää sillä sisällöllä, automatisoida prosesseja. Ja molemmat kohderyhmät on oikeita. 20 vuotta sitten se, mitä tapahtui suomalaisessa radiokentässä, kun juontajatyö muuttui, se automatisoitiin. Tuli soittolistat, tuli tutkimukset, näin. Niin tapahtui se, että radio ei koskaan ole kuunneltu yhtä paljon kuin sitä kuunnellaan tänä päivänä. Radio elää todella hienoa kukoistuskautta 20 vuotta niin kuin myöhemmin. Ja ne yritykset, organisaatiot, jotka lähti silloin automatisoimaan, harjoittelemaan sitä. Sen sijaan, että soitetaan ennalta arvaamatonta musiikkia radiossa, soitetaankin arvattavaa musiikkia, niin kuuntelijakäyrät lähti nousemaan. Me esimerkiksi tehtiin silloin Kiss FM:llä semmoinen movie, että siellä oli joku 2500 niin kuin biisiä soittolistalla ja se oli aika randomi häröilyä silloin, kun mäkin menin sinne. Niin me poistettiin yli 2300 biisiä, keskityttiin vain 200 biisiä, ohjelmoitiin ne fiksusti ja älykkäästi, mitä ihmiset halusi kuulla. Ja kuulijamäärät lähti nousuun. Samanaikaisesti kun kuulijamäärät lähti nousuun, niin samanaikaisesti mainostajat alkoi kiinnostumaan. Siitä alkoi tulee business. Ja kävi itse asiassa sillä tavalla, että meillä taisi olla 4 kaupungissa silloin Kiss FM:llä 1,1 miljoonaa kuuntelijaa. Joku, joka muistaa, niin muistaa näitä lukuja, jotka oli silloin gameissa, niin korjatkaa, jos mä oon väärästä ja muistan väärin, se voi olla, että se aika on mennyt. Mutta mun pointti siihen sosiaalisen median julkaisukalenteriin on se, että se sosiaalisen median fiidi on vähän niin kuin radiofiidi. Eli siellä pitäisi koko ajan olla mielenkiintoista sisältöä sille sun kohderyhmälle. Ja sun pitäisi pystyä ymmärtämään, mitä sun kohderyhmä haluaa ja tavallaan, jos sä käytät ohjelmointia, niin ymmärtää sitä, että mitä ne haluaa kuulla ja mitä ne haluaa nähdä, mistä ne on kiinnostuneita. Siihen sä tarvit dataa. Eli kun sä käytät automaatiot, siihen sä tarvit dataa. Nyt sitten se porukka, joka ei halua taas tehdä tätä, niin sit siellä halutaan niin kuin julkaista merkityksellistä sisältöä. Mutta sitten se pitäisi aina miettiä, että merkitystä sisältöä kenelle? Sulle itsellesi. Sä haluat olla se levyjen soittaja, joka soittaa niitä, jotka on sulle merkityksellisiä. Ja sä haluat muillekin kertoa, että tämä on mulle merkityksellinen.
vai haluatko sä sitten olla merkityksellinen sille sun kuuntelijalle tai sille katselijalle. Ja tämä on semmoinen asia, mikä sun pitää niinku miettiä. Jos sä haluat olla merkityksellinen sulle yleisölle ja lukijalle, niin sit sä tarvit tietää, mistä ne ihmiset on kiinnostunut. Muuten sä oot tilanteessa, että sä teet sitä itsellesi. Mä en ota kantaa siihen, että kannattaako automatisoida, kannattaako olla automatisoimatta. Tämä on täysin irrelevantti kysymys. Pääasia on se, että jos sun kohderyhmä avaa sosiaalisen median, sä oot siellä merkityksellisellä sisällöllä. Me ollaan rakennettu sosiaalisen median julkaisukalenteri. Löytyy tästä videon alta se linkki. Käy lataamassa ja siinä on muutamia semmoisia best practice-ajatuksia. Ota sieltä käyttöön, mitä haluat ja mitä et halua, mutta joka tapauksessa se merkityksellisyys on se oleellista ja se merkityksellisyys sille sun kohderyhmälle, ei sulle. Nähdään.